Siinähän on hyvä paikka tuossa. No niin. Joo. Ei huono. Ei huono, ei. Ennen 60-luvun puoliväliä ja rupesin pongailemaan lintuja. Ja sitten tuli semmoinen mahdollisuus, että voisi näitä Keski-Pohjanmaan kotkanpesiä ruveta tarkastelemaan ja rengastaan kotkia. Niin sehän oli tietysti riemun päivä meikäläisellä. Ja 77 vuonna kävin sitten rengastuskurssin tai tämän kokeen ja siitä lähtien olen sitten kotkanpesiä kierrellyt täällä Keski-Pohjanmaalla ja Suomenselän alueella ja rengastanut muitakin lintuja kyllä, että kaiken kaikkiaan semmoinen varmaan yli 15 000 kaiken kaikkiaan niitä. Kotkia kylläkin vain muutamia kymmeniä, että ne on alle 100, mutta näitä muita lintuja aika paljon enemmän sitten. No joo, sehän on nykyisin semmoinen juttu, että maakotkalle sopivia pesäpuita sopivalla paikalla on aika vähän. Eli mä sanoisin, että 95% tämän Suomenselän kotkista pesi ihmisen tekemissä pesissä tai tekoalustoilla. Eli sehän vaatii sopivan nevanreunan, josta on näkyvyyttä nevalle. Ja sitten se vaatii semmoisen puun, missä on oksisto semmoinen, että voi niinku siihen ruveta pesää rakentaa. Ja niitä puita on aika vähän nykypäivinä. Eli tarvitsee olla vähintään 2 tukevaa oksaa samassa tasossa, mieluummin 3 sitten, että on niinku pesän keskellä ja molemmilla lajoilla. Ja siihen sitten ruvetaan ensin tuommoista paksumpaa tavaraa sinne oksia keräämään ja sitten ohuempi siihen päälle. Ja sitten ihan tuommoisia pieniä hakoja katkotaan sinne niinku pesäkuopaksi sitten sinne pohjalle, että tehdään niinku ihan valmis pesä. Vanhoihin aikoihin noita pesiä rakennettiin sillä lailla, että kun sopiva puu löydettiin, niin pesää tehtiin, mutta kyllä nyt on jo pitkään ollut se pääsääntönä, kun Metsähallitus on organisoi tätä tarkastusta ja pesätoimintaa, niin että maanomistajalta kysytään lupaa. Eli maanomistajan lupaa pitää olla, että ei täällä päin ole kyllä kukaan kieltänyt pesän tekemistä, että niin hyvin on mennyt. Tosin nehän tehdään pääosin näille suojelualueille nykyään, että se on sitten niin viranomaisten asia myöntää näitä lupia. No joo, tietenkin voisi toivoa aina, että kotka näille suojelualueille kotiutus, ja niinhän ne pääosin onkin, että lähes kaikki on tämmöisille suojelualueilla tai sitten niiden laitamilla. Että. No joo, niitä on tähän laitettu, siinä on muutama semmoinen 2 taitaa olla, jota ei ole kotka ikinä keleputtanut, mutta sitten muissa on ollut kyllä pesintää ja koristelua. Suurin piirtein tai oikeastaan vuosittain, että aivan joka vuosi ei ole poikasia tullut, mutta ainakin yrityksiä on ollut. Tämä on ollut hyvä reviiri niin keskiarvolta, että tässä on kyllä tullut hyvin. Tosin kahden poikasen pesintäjä ei ole ollut nyt moneen vuoteen, mutta että kuitenkin lähes joka vuosi on pesinyt. Tämä on hyvä alue, tämä Vionneva. Niitähän tulee aina niitä välivuosia sitten, että aivan tarkkaan ei tietäkään, että minkä takia kotka ei jonain vuonna pesi, mutta kyllähän ravintotilanne on se, joka vaikuttaa aika paljon. Tämä haaskaruokintahan kyllä edistää tätä kotkan viihtymistä siinä mielessä, että varsinkin huonona ravintovuonna, niin sehän on tosi hyvä apu. Eli tämä pesinnän onnistuminen on paljon siitä kiinni, että kuinka hyvässä fyysisessä kunnossa on nämä linnut silloin, kun ne aloittaa pesintää. Eli nyt ollaan tammi-helmikuun vaihteessa ja kyllä nyt soidin aika on pian käsillä. Eli nyt olisi syytä olla hyvässä vireessä ja ruokaa riittämiin, että tämä soidin aika onnistuisi ja sitten sen jälkeinen pesintä. Ja tykkäävät tämmöinen, että istumapuita on tuolla, missä voi istua ja vähän tarkkailla, että on tilanne rauhallinen, niin niistä ne tykkää. Niinhän se on pesänkin lähistöllä on yleensä muutama iso honka, jonka latvassa tai oksilla ne tykkää istua ja tarkkailla tilannetta. Kyllä, sitä pimeän aikana pitää tulla, että kotkahan monesti tulee silloin heti, kun rupeaa päivä valkenemaan ja aloittelee ja sitten jatkaa siitä niin kauan, että rupeaa olemaan kupu täynnä. Ja kyllä sitä on syytä tulla pimeässä.
Ainakin hyvissä hämärissä. Että